Numeroissa lähdetään toiselle erätauolle. Ja tilanne kolmannen erän puolivälissä on 3-2 Tšekille. Suomen toisen maalin viimeisteli Ville Viitaluoma. Porissa on juhlittu läpi yön kauan kaivattua jääkiekon Suomen mestaruutta. Kaupungissa uskotaan, että mestaruus kohottaa kaupunkilaisten yhteishenkeä. Ässät haluaa menestyä SM-liigassa myös tulevina vuosina. Aurinko heli tänään Poria lähes täydeltä terältä. Kaikesta aisti, että pataa ja Ässät on kaupungin puheenaihe numero 1. Jääkiekon tuore Suomen mestaruus ei ole jättänyt tässä kaupungissa ketään kylmäksi. Kyllä se eilinä, sit kun tuli tämän torille, niin siellä se niin näkyi se ja autoi täynnä, kun kaupunki ei ole päässyt edes auton lähellekään keskustaa. Ei täällä ole ikinä ollut semmoista tässä kaupungissa siinä aikana, mitä itse on nähnyt. Mutta ihan uskomaton. Vedet oli silmissä, kun katsoo tämän menoa ja nytkin kun rupeaa puhumaan, meinaa itku tulla. Totta kai tämä antaa tosiaan kovaa boostia kaupungille ja totta kai jos ajatellaan nyt tämä lähiviikot tässä, niin Pori on kartalla ja sitä kautta tietysti moni asia menee eteenpäin ja varmasti mekin sitten taas täällä Porissa niin saamme jopa vaikeitakin asioita yhdessä tehtyä ja tämä miehenki kasvaa entisestään. Eilisillan yksi hienoimmista hetkistä oli, kun S-kapteeni vuosimallia 1978 ojensi Kanadamaljan nykyiselle kapteenille Ville Uusitalolle. No kyllä se tietysti kieltämättä se on tosiaan hieno fiilis ja kun ajatellaan sitä asiaa, että olin 78 vuoden joukkueen kapteeni ja sain kannun silloin itselleni ja nyt luovutin sen Uusitalolle ja Porin Ässille, niin totta kai kieltämättä se oli erittäin hieno fiilis. Oliko tunteet pinnassa? Kyllä, oli todella tunteet pinnassa ja kieltämättä hieno homma. Mestaruusjuhlien jälkeen alkaa Ässissäkin jo arkinen työ. Seurassa on tuleville kausille kovat tavoitteet, vaikka pelaajat ja valmentajat vaihtuvatkin. Urheilullinen tavoite on pysyvästi pelata SM-liigassa 8 parhaan joukossa. Viimeisen 3 vuoden aikana me ollaan oltu jokaisena vuonna runkosarjassa 6 parhaan joukossa. Me ollaan jokaisena vuonna kerätty yli 100 pistettä runkosarjassa ja vastaavaan on pystynyt vaan viime vuosien kestomenestäjä JYP. Tästä me nyt yritetään tietenkin pitää kiinni ja myös ensi kaudella niin saavuttaa nämä tavoitteet. Pekka